sen oman kotiseurakunnan äärelle ja kuunnella sitä Jumalan sanaa. Eturipaikkakin vielä. Tervetuloa tänne Perähikien sunnuntaimessuun. Mitä? Naispappi? Ei herra, ei hyväksy tätä. Ei hyvänetä, ei mitään minä nyt teen. Hei Klaus Estermaun! No? Hei nyt, meinas ihan unohtuu. Hei, tänään täytyy erota kirkosta. Kirkosta? Joo. Miksi? No kato, kun me ei haluta sitä veroa maksaa, niin täytyy kato sitten vuoden loppuun mennessä erota. Mutta mä luulen, että nyt on niin marraskuun loppu, niin ollaan ajoissa tänä vuonna. Et kato, ei tarvi sitten. No joo, mutta jos me erotaan kirkosta aina näin loppuvuodesta, mutta jos me liitytään takas, kun meillä on ne ristiäiset tuossa tammikuussa, niin voidaanko me pitää ne ristiäiset ihan tällainen, mutta ei makseta sitä kirkollisveroa? Siis joo, kun oleellista tässä on just se, että onko sä niinku vuoden loppuun mennessä niin kirkon jäsen vai et. Aha, oot sä kyllä fiksu nainen, hei. Hei, kiitti. Mennään heti tänne eroakirkosta.fi. Täältä kuule sukunimi. Tervetuloa tänne Ylen uutiskatsaukseen. Tänään me olemme täällä kadulla. Me haastattelemme vastaan tulijoita siitä, kuuluvatko he kirkkoon. Sieltä meille tuleekin ensimmäinen haastateltava. Hei anteeksi. Olisiko teillä pieni hetki aikaa? Ihan lyhyt haastattelu tässä. Joo. Kuulutteko kirkkoon? Itse asiassa en kuulu, että tuossa jokunen vuosi sitten on eronnut kirkosta. Aha, okei. Miksi päädyitte tähän? Miksi erotitte kirkosta? Niin, no en mä niinku usko siihen, mitä kirkko opettaa. Okei, no voitteko kertoa, mitä se kirkko opettaa? Niin, no Kerro vaan. Joo. Niin? Sitä, et... Mitä se oli? Niin? Ei saa kuvata, ei saa kuvata! Tervetuloa tänne keskustelupaneeliin. Minä olen teidän paneelin ohjaajanne Terttu ja tänään me keskustelemme tasa-arvoisesta avioliitosta. Ja meillä paneelissa jäseninä tällä viikolla on Päivi Räsänen, sisäministeri. Herran rauhaa. Helsingin piispa Irja Askola. Iltaa. Ja perussuomalaisten puheenjohtaja Timo Soini. Päivää. Tehdäänkö vaikka ensimmäisellä kierroksella sillä tavalla, että Päivi aloittaa ja Irja siitä sitten jatkaa ja sitten on Timon vuoro ja siitä sitten vapaassa järjestyksessä otatte puheenvuoroja. Olkaa hyvä. Vakaumuksellisesti kristillinen ja juridinen avioliittokäsitys irtautuvat toisistaan, sillä suurelle osalle suomalaisista avioliitto merkitsee edelleen miehen ja naisen välistä liittoa, olipa laki millainen tahansa. Minä kannatan tätä kansalaisaloitetta. Katson, että eduskunnan tehtävä on säätää lakeja, jotka kohtelevat kansalaisia tasa-arvoisesti ja yhtäläisesti. Minuun ei vaikuta median suosima homorummutus. Puolustan periaatteitani viimeiseen hengenvetoon asti. Ei avioliitto ole mikään muuttumaton instituutio. Naisen asemakin avioliitossa on muuttunut huimasti vuosisatojen kuluessa. Avioliittolaissahan on kyse arvoista. Nykyisessä lainsäädännössä kielletään muun muassa alaikäisten, lähisukulaisten ja useamman ihmisen avioliitto. Mielestäni samaa sukupuolta olevien henkilöiden suhde on näihin ehtoihin rinnastettava asia. Ihmiset vetää Raamatusta erilaisia johtopäätöksiä, mutta sen tärkein viesti on rakkauden, armon ja oikeudenmukaisuuden idea. Kaikki saavat rakastaa ketä haluavat, mutta avioliitto on miehen ja naisen liitto. Avioliittoa määrittää 4 asiaa. Se on miehen ja naisen välinen liitto, siinä on ikäraja, se ei voi olla sukulaisten kesken solmittu ja siinä on lukumäärän rajoitus. Mutta tämä homorummutus, jota nyt on joka paikka täynnä ja jota minun korvani eivät tahdo kestää, tarkoittaa sitä, että vain tätä yhtä muutettaisiin, miehen ja naisen välisyyttä. Eivät nämä samat rummuttajat halua suojaikärajaa poistaa.
Eivätkä he halua poistaa sitä, että sukulaiset eivät saa mennä naimisiin. Eivätkä he halua myöskään moniavioisuutta sallia, ja se tässä vasta onkin epärehellistä. Miksi he ottavat vain yhden näistä 4? Sen takia, että he eivät haluakaan olla tässä asiassa kokonaisvaltaisia. Homoliitoista on tullut lännessä sen takia iso asia, että perhe on se linnake, joka pitää murtaa, ja tämä on juuri sitä. Olen hyvin pettynyt. No niin, Timo, minulla olisi sinulle vielä muutama tarkentava kysymys tästä sinun näkökulmastasi. Kertoisitko minulle, että mikä tässä tasa-arvoisessa avioliitossa on niin hirveää? En suostu terminologisesti käyttämään mitään tasa-arvoista avioliittolakia, koska meillä tällä hetkellä avioliittolaki on täysin tasa-arvoinen niiden kesken, jotka voivat avioliiton solmia. Joo. No, miksi miehet eivät voi solmia avioliittoa miesten kanssa ja naiset naisten kanssa? No kun ei voi. Miksi? Ei tässä ole kyse seksuaalisesta suuntautumisesta, vaan sukupuolesta. Pitää olla mies ja nainen. Selvä. Kiitoksia teille. Kiitos. Se on Terttu tässä terve ja nyt ollaan siirrytty tänne Sorvan kylälle tuolta keskustelupaneelista. Ja minulla on täällä vieraana Arja Irmeli Alarakkola ja Arja on viidesläinen Sorvan kylältä. Ja niin, Arja, kerro, ole hyvä. Kiitos, kiitos. Tervetuloa tänne meidän Sorvan kylään. Tämä asia on kuule järkyttänyt koko meidän kylää. Tästä ollaan kahvipöydässä monet kerrat päivitelty. Miten meidän piispat meni hyväksymään tasa-arvoisen avioliittolain? Miten näin pääsee käymään meidän kirkossa? Oi kauhia kuule. Enää ei uskota Raamattua. Ei enää ajatella, että Raamattu olisi totuus. Mutta kyllä me vaan ajatellaan näin. Me ei haluta kuulua tämmöiseen kirkkoon, missä ei Raamattua noudateta. On tämä järkyttävää, kun piispakki kannustaa kuule haureuteen. Me ollaan kuule semmonen adressi meidän papi Arvon Pennaalin kanssa kuule tehtiin. Että missä me halutaan, että meidän piispat eroaa tästä niitten työstä. Ja siinä meillä oli Arttu Viskarin Sirpa. Ja nyt sitten päivän kuuma peruna, kirkosta eroaminen. Mulla onkin tässä kätevästi nyt eroakirkosta.fi auki. Ja kyllä on pakko sanoa, että siinä firmassa on kyllä niin paljon kusipäitä, että minä en kyllä halua olla siinä mukana. Mitäs tosta vähän noin. Täällä on tämmönen eroamislomake ja siihen saatiinkin sukunimi näin ja henkilötunnus näin. Siis Päivi Räsänen ei itsessään ole se syy, miksi mä haluan nyt jättää kirkon, vaan itse asiassa hänen kaltaiset suvaitsemattomat ihmiset. Mä lakkasin uskomasta Jumalaa jo 3 vuotta sitten ja sen jälkeen mä oon katsellut kirkkoa ihan erilaisin silmin. Mä oon kiusannut lähinnä nyt se, että esimerkiksi Päivi Räsäsellä on Raamattu takataskussaan ja valta kertoa mielipiteitään niin näkyvästi ja kirkko on sallinut sen. Ja tosta laitettiin nyt sitten, näin laitettiin eroanno ja sieltä tulikin jo sähköpostiin vahvistus. No niin, siinä se, ei se sen vaikeampaa ollut. Me on sitten kirkosta erottu ja se oli sitten siinä. Nooralta tuli viesti. Hei, meppä kattoon toi sarja, ihan himo hyvä. Mikäs tää oikein on? Ensitreffit alttarilla. 6 rohkeaa ja viehättävää sinkkua sanovat ensitreffeillä tahdon tulevalle puolisolle. No oho. 4 parisuhteen asiantuntijaa, psykoterapeutti, seksologi Maaret Kallio, psykologi Kari Kiianmaa, folkloristi Mari Hatakka ja pastori, kasvatuksen teologi Kari Kanala ovat valinneet ohjelmaan hakijoiden joukosta 3 omasta mielestä. Ei herranjestas, kyllä tämmöstä mä... Ei, nyt kyllä eroan kirkosta. Mitä se meni sanomaan tästä tasa-arvoisesta avioliittolaista?
Se on niin, mitä vittua se meni sanomaan? Arkkipiiska.